Moikka! Video oikeastaan tuli mieleen siitä, kun joka puolella sosiaalista mediaa mä oon nähnyt tosi paljon ihmisiä, jotka on kirjoittanut sitä, että ne voi huonosti. Ja ylipäätään mä tiedän totta kai, että on ihmisiä, jotka voi tosi huonosti. Riippumatta vuodenajasta, riippumatta kellonajasta, että vaikka on monia, joilla esimerkiksi kesä on paljon helpompi aika kuin talvi, koska ei ole pimeätä, aurinko paistaa, se antaa voimaa. Niin siltä myös paljon niitä ihmisiä, joilla vuoden aika ei merkitse mitään, että sillä ei ole väliä tavallaan, että mikä vuoden aika on, niin on silti tosi raskasta ja tosi vaikea olla ja paha olla. Mä olin yksi yö menossa nukkua, olisiko ollut 2-3 yötä sitten ja sitten yhtäkkiä vaan lupahti jostain mun päähän. Tää on mun mielestä tärkeää puhua siitä. No ensinnäkin mun mielestä aina siitä, että niin kun voi huonosti ja ylipäätään tällaiset tabuaiheet, niin on tosi tärkeitä. Niistä on tärkeä puhua. Mut mun mielestä tää on etenkin sen takia tärkeä ihan niin kun henkilökohtaisesti puhua mulle totta kai, koska mulla itse on tästä kokemusta. Ja sit se, että jotenkin musta tuntuu, että monet ihmiset tavallaan ajattelee, että mun on pakko jaksaa ja sitten miettii jotain asia vaikka mikä tapahtuu vaikka sanotaan puolen vuoden päästä tai pari kuukauden päästä, niin miettii silleen valmiiksi, mun on pakko jaksaa tonne asti. Mun on pakko jaksaa. Jos sä mietit jotain, mikä tapahtuu vasta niin kuin pitkän ajan jälkeen, niin se tuntuu vielä raskaammalta, jos on tosi paha olla siinä hetkessä, niin se tuntuu vielä paljon raskaammalta yrittää jaksaa sinne asti. Sen takia on välillä tärkeää, että pysähtyy vaan miettimään, tai ylipäätään vaan pysähtymään, olla miettimättä sitä, mihin asti pitäisi jaksaa, ja vaan jaksaa sen pienen hetken verran, jaksaa edes siihen huomiseen. Mulla ei itse paljon sanottu, kun mulla on ollut vaikeeta, ja mä oon niin kuin kertonut ihmisille, vaikka on tosi paha olla, niin mua on jotenkin auttanut se, kun ihmiset on sanonut, että jaksaa edes sen pienen hetken, jaksaa edes siihen huomiseen. Ja mä toivon, että tästä voisi olla sullekin jotain apua, tai jos ei välttämättä sulle, niin ehkä jollekin sun läheiselle. En tiedä. Eli voi tuntuu, että jaksaa tehdä velvollisuuksia, mitä pitäisi jaksaa, ei jaksa hoitaa kotitöitä tai jopa, että jaksa elää. Varmasti on ihmisiä myös tässä maailmassa, jolla ei koskaan ole sellaista oloa, että ei jaksa elää. Mutta todella, todella monella ja suurimmalla osalla varmaan joskus sellainen tunne, että ihan oikeasti ei vaan jaksa. Tuntuu, että pää hajoo, ei jaksa enää, ei niinku pysty, ei kestä yhtään enempää. Jos sulla joskus on ollut tällaisia fiiliksiä, niin sä tiedät, mistä mä puhun. Jos sulla just tällä hetkellä on paha olla ja on sellainen olo, että ei jaksaisi elää, ei ylipäätään vaan kestä enää, niin pysähdy hetkeksi. Vaikka luovuttaminen tuntuisi ehkä tässä hetkessä paremmalta vaihtoehdolta, niin se ei koskaan ole parempi vaihtoehto kuin se, että sä pysähdyt hetkeksi. Hengitä rauhallisesti ja syvään pari kertaa. Laske vaikka 5 sisäänhengityksellä ja 5 uloshengityksellä. Kun sä hengität syvään, niin kuuntele sitä sun hengitystä, keskity siihen hengittämiseen. Niin silloin se on helpompi myös niin kuin tavallaan kontrolloida sitä, että hengitätkö sä syvään vai et. Sulla just nyt tässä hetkessä on mitään hätää. Vaikka tässä hetkessä kaikki olisi täydellisesti, niin just tässä hetkessä kaikki on ihan ok, eikä sulla ole mitään hätää just nyt. Koska jos sulla olisi joku hätä just tässä hetkessä, sä et pystyisi keskittyä katsoa tätä videoa, sä et pystyisi katsoa tätä, jos sulla olisi oikeasti joku vaara, joku hätä. Jos sulla olisi joku uhka, joku vaara tuolla ulkona vaikka, niin sä et pystyisi keskittyä katsomaan tätä videota. Joten tässä hetkessä, kun tätä videoa katot, niin sulla ei ole mitään hätää. Ja vielä mieti sitä asiaa, mikä sua stressaa huomenna tai vaikka ensi viikolla tai vaikka 3 kuukauden päästä. Keskity tällä hetkellä just ihan vaan tähän hetkeen. Sun ei tarvi jaksaa nyt kuukautta tai viikkoa eteenpäin. Jaksa edes tunti tai minuutti tai sekunti kerralla, se riittää. Sun ei myöskään tarvitse jaksaa kaikkea, vaikka se siltä voi tuntua. Sun ei tarvi jaksaa aina siivota, sun ei tarvi aina jaksaa tiskata, sun ei tarvi aina jaksaa käydä kaupassa, sun ei tarvi aina jaksaa tehdä ylipäätään yhtään mitään. Se on ihan ok joskus vaan jaksaa elää, jaksaa edes huomiseen. Sun olo on tosi epätoivoinen. Niin kun sä mietit sitä, että sä jaksat edes huomiseen, niin se tuo ainakin mulle henkilökohtaisesti tosi paljon lohtua, koska se huominen päivä voi olla paljon paljon parempi kuin tää päivä. Vaikka tässä hetkessä se tuntuukin siltä, että ei mikään päivä enää tuo ole ikinä ok, niin se on aika epätodennäköistä, että niin tapahtuisi. Eikä sen huomisenkaan päivän tarvitse olla täydellinen, ei kaiken tarvitse mennä putkeen, ei sen tarvitse jaksaa tehdä kaikkea. Kunhan se on edes näin vähän parempi, niin sun omakin olo helpottuu jo paljon. Jos sun ajatukset just tässä hetkessä harhailee ihan muissa maailmassa, sä et pysty keskittyä tähän hetkeen. Tai ne jopa harhailee itse tuosuudessa. Niin ennen kuin sä teet mitään päätöksiä, niin tee jotain muuta. Mee ulos kävelylle, käy suihkussa, kato elokuvaa tai sarjaa, lue kirjaa, mee parkeille haukkaamaan raitista ilmaa. Tee jotain, mistä sä tykkäät. Jotain, mikä rentouttaa sun oloa ja saa sun olon edes näin vähän paremmaksi. Niillä ei ole väliä, onko se telkkarin kattominen vai kaverille soittaminen, joka parantaa sitä oloa, kunhan se on joku asia, mikä ei satuta sua itteessä tai muita. Välillä se, että edes ihan pienen hetken keskittyy johonkin muuhun kuin siihen pahan oloon, niin voi auttaa. Ei aina, mä en sano, että se olisi välttämätöntä, että se auttaa, mutta se voi auttaa joskus. Ja sitä kannattaa ainakin kokeilla. Jos se tekeminen, mitä ikinä sä päätetkään tehdä tässä hetkessä, niin jos se helpottaa sua edes vähän, niin hyvä, mahtavaa. Jos se ei helpottanut sun olla yhtään ja tuntuu, että huomisen aivan liian pitkä aika, että sä et jaksa huomiseen, niin vaihtoehdot ei lopu tähän. Koskaan ei ole olemassa sellaista tilannetta, kun vaihtoehdot loppuisi kokonaan. Aina on joku vaihtoehto, vaikka niitä vaihtoehtoja siinä hirveässä epätoivossa ei näkään, niin ne ei kuitenkaan lopu tähän hetkeen, ne ei lopu koskaan. Aina on joku vaihtoehto. Tuntuu siltä, että ei ole ketään, kelle soittaa ja kertoo pahasta olosta tai ei halua häiritä, niin voi soittaa vaikka kriisipuhelimeen. Sitten jos on tosi epätoivoinen olo,
ja tuntuu, että ei pysty, ei jaksa, ei kykene, niin voisi ottaa totta kai hätänumeroon tai sitten mennä käymään päivystyksessä. Koskaan ei ole olemassa liian pientä huolta, miksei kriisipuhelimet voisi soittaa tai päivystykseen ei voisi mennä. Kaikki ne ihmiset on just sua varten täällä, just silloin kun sulla on paha olla. Toivottavasti tämä mun video olisi sellainen, johon olisi helppo kääntyä, kun on tosi paha olla ja tuntuu, että kriisipuhelimen soittaminen tai päivystyksen meneminen on liian iso kynnys. Mä uskon, että se, että sä istut, makaat rauhassa ja vaan katsot tätä videoa, on paljon pienempi kynnys kuin se, että sä soittaisit sinne kriisipuhelimeen tai menisit vaikka päivystykseen. Mutta tämä videokaan ei ole mikään tavallaan pelastus. Mä en voi pelastaa sua tällä videolla, koska kukaan ei ylipäätään voi pelastaa ketään. Oma elämä on aina omissa käsissä. Mut jos tää video helpottaisi sinulla edes vähän, niin se olisi tosi mahtavaa. Koska jos mä onnistun saamaan jonkun olon edes vähän paremmaksi, niin mä oon tehnyt jo ison työn ja mä oon tehnyt tosi paljon silloin. Mä haluan, että sulla on kaikki hyvin ja mä välitän susta. I promise, sen mä voin luvata. Muista se, että vaikka tuntuu, että koko maailma kaatuu päälle ja seinät kaatuu päälle, niin sä et koskaan ole yksin. Aina on joku, joka välittää, joka haluaa just tietää, mitä just sulle kuuluu missäkin hetkessä. Sä oot just hyvä sellaisena kuin sä oot. Älä koskaan muutu, etenkään kenenkään muun vuoksi. Jaksathan sä huomiseen. Mä rakastan sua.